No niin, on Jun Vlogs täällä taas ja tervetuloa uuden video pariin. Ja nyt on sellaisen kysymys, tai olen itse suunnitellut, että tuleeko joulukalenteri tänä vuonna 2018, jota sille kanavalle. Ja varma SoundCloudinkin yritän tehdä jotain omia sähännyksiä tuolla FL-studiolla, niin vastaus on, että kyllä tulee joulukalenteri pelikanavalla, ehkä kitaran kanavalla, laulukanavalla ja pelikanavalle tulee joka päivä yksi VV2-matsi. Jopa varma livenäkin varma tulee joku joululanit. En mä tiedä. Tulenko? Mutta silloin 23. tai 20. sillä välillä niin tulee joku joulustriimi ennen jouluaattoa, niin varmaan jo aselle kanavalle tulee joku joulu special striimi. En mä tiedä. Mutta tännöstä mä olen suunnitellut. Ja mä yritän sanoa jo, että on tullakin tännekin. Että voi miten olla sit käyttää, että mä käytän tahvo sitten tonttulaina. Niin, en mä tahvokoiralle varmaan tee mitään joulukalentereita. Mä tein sinne ihan muuten vaan videoita. Ehkä ei tuu kalenteri tonne tahvokoiralle, mutta katsotaan. Tuleeko vai ei? Juu, eli tule joulukalenteri tänäkin vuonna. Eli avata luukkuja tänä vuonnakin suklaakalenteri. Muistaakseni mä olen Mars-kalenteri tänne kutsunut. Tänne kauniin. Tänne mun. Tai kämpille tänne. Kämpille olen kutsunut Mars-joulukalenteri, eli toivonut tänne. Sitten tonne äidille mä olen joku kalenteri toivonut. Mä en muista mitä kalenteri se oli, mutta joku vuonna mä haluun testata, pystynkö mä syömään Playblaster joka päivä luku. En mä tiedä. Mut joo. Tulee joulukalenteri tänäkin vuonna, niin kuin viime vuonna. Mutta viime vuonna ei tullut pelikanavalle, koska pelit meni niin loppu kesken, kun mä en osannut enää päättää mitä mä teen, niin mä päätin sit lopettaa, mut tänä vuonna tulee pelikanavallakin VV2:sta jotain matseja, niin kyllä. Nollas mä olen nyt suunnitellut, että mä yritän joka päivä sitten soittaa kitaraa jotain pienä kalenteritapaista, niin juu. Ei tässä mitään muuta ollutkaan. Se on, etkää tilatkaa, kommentoikaa, se on, moikka. No.
maailma lumivalkoinen. Kuin särkyneiden enkelten, kohta saattaakaan nyrkkiä vastaanottamaan. On sun CD-levy kohta särkyvää. No kato nyt. Eihän tätä kestä tätä saatana mulla.